runkosarjaa on takana päin. Carver kaapaisee pallon Cohen Sapuelille. Sapuel ei ihan omimmillaan tässä pallollisessa roolissa ole. Pallo nyt Hirvoselle. Hirvonen Tuomalalle. Granlund kohti korjaa, ei saa palloa sisään, levypallo Williamsille. Nyman kotkalaiskasvatti, joka tuli Lahteen Salon Vilppaasta. Siellä suht vaatimaton kausi viime kaudella. Williams lähtee haastamaan, hän malttaa mielensä hyvin ja viimeistelee 2 pistettä ja Lahden 2-0 johtoon. Sapuel, 26-vuotias toisen polven koripalloilija. Takana muutama kausi Saksan kakkosliigaa. Pääsee Tripp väliin, Kuukkanen, mutta Kuukkasen syöttö ihan turhan tiukkaan paikkaan. Sapuel kolmonen pitkäksi, levypallo Carverille, mutta Carverin syöttöön haistelee hyvin Tripp ja käy nostamassa Lahden 4-0 johtoon. Hirvonen pallo Tuomalalle. Sapuel Hirvoselle. Hirvonen hyvä syöttö ja alta viimeistelee Aaron Carver, joka on tosiaan Korisliigan levypallotilastossa 2, mutta pisteitä ei ole kauheasti syntynyt, vain 6,7 per peli. Tuomala antaa laulaa takarautaan. Tuomala on ollut kovassa heittovireessä tässä nyt pari peliä. Yli puolet kolmosesta sisään sen 2 matsiin ja Karobaskettia vastaan 7-13 ja pisteitä syntyy 28. Nyman ja vastassa Carver. 4 sekuntia hyökkäysaikaa. Nyman juoksusta roiskaus, joka menee ohi ja hyvin Tuomala pitää Sullivanin pois levypallosta. Hirvonen tarjoilee, Tuomala viimeistelee, peli tasan. Tuomas Hirvonen, Korisliigan syöttö 2, Caron Rossin takana reilun 7 keskiarvolla ja tuo reilun 7 passia per peli. Se on korkeampi kuin Hirvosen pitkällä uralla yksi käänne kausi keskiarvo, eli tekee uuden ennätyksensä, jos tämän tahdin pystyy pitämään. Kuukkanen ollut todella vaarallinen 3 pisteen heittäjä, etenkin täällä kotisalissa, ja naulaa nyt Lahden 7-4 johtoon. Sapuel ohi. Levypallossa Corey Tripp. Williams vastassa on lyhyempi Hirvonen. Williams ei saa punerrettua palloa sisään, mutta pääsee vapariviivalle. Tuomala virhe. Ei vaan Hirvosen virhe. Mahtavaa ottaa 3 uutta miestä sisään, Saarijärvi, Kilpinen sekä James. Saarijärvi ensimmäistä kertaa tällä kaudella kotiparketilla. Loukkaantumisen takia sivussa pelasi Espoossa ja Lapualla ja nyt sitten ensimmäistä kertaa täällä kotihallissa kentällä. Williams toinen sisään, Lahti ottaa 4. Tuomala pallo Hirvosen käsiin, puolustajana Kilpinen. Sapuel. Granlund lähtee haastamaan ja pallo putoaa sisään, 8-6. Sullivan vastaan Carver, joka on hyvä puolustaja. Sullivan ei saa palloa sisään, ei saa myöskään levypalloa kyytiinsä. Granlund levittää, Sapuel ei osu tälläkään kertaa ja Williams korjaa levypallon Lahdelle. Tuomala virhe Williamsiin. Siinä on Carver. Takana useita kausia Euroopassa. Aaron Carver kerännyt kovia levypallon lukemia jo aiemmilla pesteillään, muun muassa Saksan kakkosessa sekä Italian kakkosessa.
Saarijärvi. Häneltä nyt löysä poikkikentän syöttö kohti Jamesia. Pallo jää kuitenkin vielä lahtelaiselle. 6 sekuntia on hyökkäysaikaa jäljellä. Kilpinen laittamaan palloa peliin. Sullivan vastassa Carver. Kilpinen tekee tilaa. Sullivan ei osu. Levypallotilanteessa virhe. Se on Saarijärven virhe. Hirvonen. Pallon takaisin Granlundilta. Granlund Hirvoselle, hänellä on tilaa ja Hirvonen vetää ensimmäisen kotkalaiskolmosen pohjaan ja siirtää samalla KTP:n pisteen johtoon. 5. yrittämä kaaren takaa toi KTP:lle tulosta. James. Granlund puolustaa tilanteen hyvin. Sullivan pelastaa. Sieltä pallo vielä lahtelaisten haltuun. 6 sekuntia hyökkäysaikaa. Kilpinen ei saa pelattua palloa Carverin jaloista ulos. Hirvonen pelasi täällä Lahdessa 6 vuotta sitten yhden kauden. Valtaosa jo pitkästä urasta mennyt kotikaupungissa Kouvolassa, kun nyt Granlund kasvattaa kotkalaisjohtoa. Jelani James. Sullivan. Vastassa Carver. Kilpinen 3. ilmaan ja rautaa nuolen ohi. Hirvonen painaa kaasu pohjaan. Sapwell. Pallo kotkalaisille. Granlund täysin vapaana, mutta ei osu. Sitten mennään vauhdilla toiseen päätyyn. Williams käy lyömässä 2 pistettä. 10-11. Williams tehnyt puolet Lahden 10 pisteestä. Nyt korille ajelee Sapwell, mutta ei osu tälläkään kertaa. Sapwellilla on 5 pelitunnen heittoa kaikki ohi, kun Carver rikkoo Jelani Jamesia. Ja Jelani James. Vähän vaatimaton alkukauteen, mutta lahtelaislehdistä on kyllä hehkutettu miehen potentiaalia, urheilullisuutta kyllä löytyy. Mutta ehkä vähän samat sanat, kun sieltä käy James juuri tälläämässä pallon sisään. Samat sanat kuin noista kotkalaisten tulokasjenkeistä, eli kun ne liikaa joutuu asioita miettimään, niin sitten homma väkisinkin menee hitaaksi, jos pelisysteemiä tätä eurooppalaista korista ei vielä ja sen lainalaisuuksia ole vielä selkäytimeen saanut. Anders Pölle tuli äsken sisään. James nappaa nyt riiston. Corey Tripp. Tulos Jamesille. Granlund nappaa haparoivalta Jamesilta pallo pois ja Kilpinen rikkoo. Kaunola sisään. KTP:ltä Dunn. Mian Brady tuli äsken sisään. Pöllä. Vastassa on Kalle Peltonen. Pöllä pyörättää päätyrää pitkin ja nostaa pallon kuppiin. Hannes Pöllä. Lahtelas kasvatti, joka tosiaan ei ole kertaakaan vielä vierasjoukkueen paidassa täällä Luhta-areenassa pelannut. Ennätti muutaman matsin aikana Korisliigaa pelata Namiko Lahdessa. Nyt siirtyy Lahti johtoon 15-13. Granlund on aktiivisesti tänään.
Se on Trippin virhe ja vapaehtoviivalle Kouvosta täksi kaudeksi Kotkaan siirtynyt Sykin kasvatti Esper Granlund. Takana 4 kautta yliopistokorista Yhdysvalloissa Longwoodissa. Ja sitten tosiaan paluu korisliigaan viime kaudeksi Kouvolan Kouvojen paitaan. KTP:ltä kyllä hyvä hankinta. Reilut 9 pistettä per peli. 3 levypalloa per peli Granlundilla tämän ensimmäiseen 7 matsiin. Tripp. Peltonen lähtelee kaukana korista ja pitää samalla myöskin Pöllän kaukana korista. Nyt on Tripp vastaan Pöllä, tilanne 4 sekuntia hyökkäysaikaa. Tripp vetää liinat kiinni, pyörähtää, upottaa heittonsa. 17-15. Riley. Se kenties ehkä parhaan pelinsä KTP-paidassa perjantaina. Mutta nyt sitten tempaisee sinne Bounce juniorille pallon vaihtopenkille. Huomaa, että on pallolla geenit kohdallaan Michael Bouncin pojalla, kun on heti hereillä, kun kuula on kohti tulossa. Peltonen vastassa Dunn. Skelrike. Ian Riley. Pallo Samuelille. Samuel ei ihan omimmillaan tässä pelitekijän tontilla ole. Tuomala toimittaa pallon Pöllälle. Pöllä vastaan Peltonen. Jälleen pystypaini duona tuolla korin alla. Pallo takaisin Pöllälle. Hyvin puolustaa Peltonen tilanteen. Kiukkuisesti sieltä tulee Dane levypalloon. Ja no kyllä se laadepalloksi lopulta tuomitaan. Williams, pallo Peltoselle. Peltonen ei saa tuosta kolmosta upotettua tähän matsiin. Marco Dunn. Jälleen pelataan Pöllälle sinne Peltosta vastaan. Mutta häneltä viedään pallo pois. Tripp tuikkaa syöttöön ja Nyman 2 pistettä ja sitten reagoi Darko Mihalovic. 19-15 lahtelaisjohto, kun aikaliselle mennään. Billy Nyman pelaa hyvää alkukautta. 12 pinnaa, reilut 7 levypalloa ottelua kohden. Lahti Basketballilla tosiaan alla 4 tappiollista ottelua tähän matsin lähdettäessä. KTP:llä puolestaan 2 voittoa edellistä 3. Pitkään Suomessa valmentanut Darko Mihalovic jakelee siellä ohjeitaan. Tässä toinen kausi Kotkassa. Serbialais-itävaltalainen Mihalovic aiemmin coachannut Suomessa Bisonsia sekä Korihaita. KTP heittänyt 3 takaa 6, vain 1 on osunut. KTP on tällä kaudella sarjan heikoimpia kolmosjoukkueita. Tarkkaan ottaen toiseksi huonoin kolmosprosentti löytyy juuri KTP:ltä 30,6. Ainoastaan Korihait on ollut heikompi kolmosviivan takaa. Marco Dunn laittamaan palloa peliin. Dunn ihan kelpo CV Suomeen tullessa. 2 kautta Penn Stateissa yliopistokorista, sitä ennen ei enempää eikä vähempää kuin North Carolinassa muun muassa Michael Jordanin opinahjossa 2 kautta. Toki aika pienellä roolilla, mutta
Vaikea on Danilla tällä ensimmäisellä Eurooppa-kaudella on ollut. Kaunala rikkoo Joona Tuomalaa. Tuomala heittämään 3 vaparia. On erinomainen vapaaheittäjä. Yli 80% vaparit sisään tällä kaudella ja näin siitä käy kun sanomasta pääsee. Tuomala siis toisen polven KTP-pelaaja. Palasi täksi kaudeksi Kotkaan. Pääsi kerran edusti KTP:tä keväällä 2017. Sen jälkeen sitten turneelle, joka vei edellisenä etappina Lapualle, missä Tuomala pääsi hyvän viime kauden. Ja kotiin paluu koitti sitten täksi kaudeksi. Isä Jarkko siis KTP:n kultavuosien kulmakiviä ja legendoja. Sullivan ei osu levypallon kaappiin Tuomala. Sapuel, joka käy lyömässä yllätys Donkin sisään. Cohen Sapuel, KCP:n paras korintekijä tällä kaudella, tekee siitä nyt tämän matsin avauspisteensä. Sullivan Nymanille 4 sekuntia hyökkäysaikaa. Nyman hyvät liikkeet ja haastuttaa Railin siitä kujalle ja palauttaa Lahden johtoon. 15 sekuntia jäljellä ja nyt pääsee Lahti vielä viimeisen pallon hallintaan. Nyman Kaunalalle, joka on hukata pallon. Sullivan pölläkättä vastaan täysin ohi. Ja 21-19 lukemissa mennään tälle lyhyelle tauolle neljännesten väliin. Kun on aika ottaa nälästä mittaa, kun sanottujen kisojen samoin paikkojen. 21-19 siis tilanne Lahdelta. Williams 5 pisteellään, paras korintekijä Nyman ja Trippen. Kapteeni Arttu Saarijärvi laittaa pallon peliin ja käynnistää toisen neljänneksen. Kilpinen takaisin Saarijärvelle. Williams Kilpiselle, puolustajana Hirvonen. Kuukkanen kättä vastaan ja osuu tämäkin. Topias Kuukkanen ollut todella hyvä kolmosissaan kotona. Ensimmäiset 3 kotimatsia Kuukkanen upottanut kolmosensa yli 60% tarkkuudella. Kun nyt Cohen Sapuel sählää, mutta siinä käy nyt sitten vähän tuuriakin matkassa. Kotkalaisilla pallo Kuukkasen jalasta ulos. Topias Kuukkanen pelasi 5 kautta Kotkassa ennen siirtymistään viime kaudeksi Lahteen. Sapuel alta, mutta hänet torjuu Williams. Ja Lahden pallo. Kyllä vähän Sullivanilta osumaan kurkkuunsakin Sapuel, mutta ei jää asian perään sen isommin itkemään. Kuukkanen. Vastassa DeMarco Dunn. Sullivan vastassa Carver. Sullivan pistää pallon sisään. Tekee avauskorinsa. Sullivan tosiaan saa vähän tärskyä jalkaansa. Kauhajoella joutuu jättämään tuon Lapuan vierasmatsin kokonaan väliin. Sullivan Williamsin ohella Lahti basketballin vahvuudessa jo viime kaudella voittoisella ykköstivarikaudella. Carver. Kakkonen kaukaa sisään. Williams pallo Saarijärvelle. Sullivan. Ja siellä Tuomala roikkuu sen verran Williamsissa kiinni, että saa toisen virheensä. Tuomala ensimmäisenä pelaa aina 2 virheeseen. Williams pallo Sullivanille.
Kilpinen, sitten Williams, puolustajana Sapwell. Sapwellin ensimmäinen virhe. Lou Williams, Korisliigan 4. paras korintekijä tällä kaudella, reilun 21 pinnan keskiarvollaan. Ja on korinsa tehnyt kyllä ihan kelpo heitto tarkkuuksilla myös. Saarijärvi tiukasti enessä kiinni Tuomala. Saarijärvi punnertaa, mutta joutuu tyytymään aika vaikeaan tai hyvinkin vaikeaan yritykseen. Kun sitten mennään täysin avointa lattua loppuun asti. DeMarco Dunn käy tuomassa KTP:n 3 pisteen päähän. Dunnin avauskori tänään. Kuukkanen. No ihan kaikkien näköön menee. Sapwell levypallo. Pallo Dunnille. Dunn tarkka syöttö sinne korin alle. Carver jakaa ulos. Dunn. Ja Dunn naulaa 3 pohjaan. Peli tasan. DeMarco Dunn 5 pistettä. Tää nyt alle minuuttiin ja nyt ottaa Christian Palotia aikalisän. Kun peli on tasan 26-26. Dunnilla siis ollut kyllä vaikeaa tämä kauden alku, kuten myöskin kollega Beon Wrightilla. Lahden osalta voi sama sanoa Johnny Jamesista. Ja tokihan se on sitten aina helppo unohtaa se, että kun yliopistokentiltä tänne tullaan, niin siinä on sekä kentällä että kentän ulkopuolella aika paljon oppimista ja omaksumista. Ihan jo lähtien siitä, että koriksen säännöt ovat paikoin erilaisia yliopisto ja näiden FIBA-sääntöjen välillä, ihan lähtien hyökkäysajasta ynnä muista. Ja myöskin sitten nämä taktiset vaatimukset täällä Euroopassa voivat monesti olla sellaisia, että kaikilla pelaajilla ei ihan näitä täysiä valmiuksia, niitä ole selkeytimensä naputella ihan välittömästi, ja se tietysti sitten tekee sen, että vaikka olisi tulevaisuudessa hyvästä pelaajasta kyse, niin jos sillä kentällä tosiaan joutuu liikaa asioita miettimään, niin on siitä kauheasti mitään hyvää seuraa. No totta kai sitten varmasti tämä Suomen marraskuukin on aika, no sanotaanko eksoottinen kokemus reilu parikymppisille yhdysvaltalaisille, jotka monesti ovat ensimmäistä kertaa kotimaansa ulkopuolella. Eli kyllä näillä kavereilla tietysti riittää uutta asiaa opittavaksi ja omaksuttavaksi. Toki sitten samaan hengenvetoon on todettava, että tämä on ammattilaissarja ja kilpaurheilua, ja jossain vaiheessa sitten, jos tulosta ei tule, niin niitä ratkaisuja pitää tehdä. Toki nyt sitten näitä ratkaisuja ehkä tehdään vähän maltillisemmin kuin aiemmin näiden työlupa-byrokratioiden takia. Nyt pääsee Sapwell ajamaan korille ja nostaa pallon mukiin. Cohen Sapwell on siis puolestaan jo pari kautta Euroopassa pelannut Dresdenissä Saksan kakkosliigassa. Sullivan alta pallo sisään ja Lahti takaisin johtoon. Dunn kilpistä vastaan. Ei osu alta. Carverkaan ei saa tipattua palloa sisään. Mutta sitten Sullivan säälää pallon suoraan Carverin käteen. Hirvonen. Hirvosta 3 koriin johtanutta syöttöä tänään. Tuomala ohi. Ja potkuksi ja Lahden palloksi tämä tuomitaan. Jyväskylälähtöinen Topias Kuukkanen pallopeliin. Corey Trippin käsiin. Tripp nyt huolimaton syöttö. Sapwell, mutta Tripp vie pallo pois. Paikkaa tuon oman hassinsa. Mutta Tripp tarjoilee jälleen palloa suoraan kotkalaiskäsiin. Dunn. Ja tälläkin kertaa Tripp nyt estää korinteon toisessa päädyssä oman mokansa jälkeen, mutta lopulta Granlund hyökkäyslevypallo ja 2 pistettä. Trippille on näitä pallon menetyksiä sattunut kyllä edellisen 2 peliin todella kalliiseen paikkaan. Eli sekä Kauhajoella että Lapualla ratkaisuhetkillä Tripp tuhri palloa muutamaan otteeseen vastustajan käsiin ja
noilla avuilla sitten sekä Karhubasket että Cobrat pitkälti pystyivät voitot raapimaan. Jälleen on Trippin pallon menetys lähellä. Carver ei tällä kertaa kuitenkaan pallon ihan yllä. Sullivan ei osu. No, Sullivan kyllä, vaikka on jykevä kokoinen kaveri, niin on noissa korinnuspaineessa ehkä yllättävänkin pehmeä kaveri, ja mikään ei ole Carveria lähtenyt ihan kauheasti näissä haastamaan. Granlund tehnyt muuten 9 pistettä. James nappaa levypallon. Tripp. Sullivan vastapalloon. Eikä osu tämäkään. Marco Dunn. Ja Kuukkanen rikkoo. Kuukkasen ensimmäinen virhe. Jesper Granlund siis ottelun paras koritekijä 9 pisteellään. Maalata Kuukkanen ja Sullivan penkille, Nyman sekä Peltonen sisään. Hirvonen häntä puolustamassa Kaunola. Hirvonen Dunnille, sitten Carver Peltosta vastaan ja pääsee vapariviivalle. Se on Nymanin ensimmäinen virhe. Vapaettoviivalle Aaron Carver, joka on siis Korisliigan toiseksi paras levypallojen kerääjä, mutta pisteitä on aika vaatimattomalla tahdilla syntynyt, 6,7 per peli. Tätä kysyin tuolta KTP-valmennusjohdolta, ja kolman mukaan eivät nyt mitään pistetykitystä Carveria hankkiessaankaan odottaneetkaan, vaan enemmän tuota levypallon pelaamista ja vahvaa puolustamista, ja pisteet sitten tulevat, jos ovat tullakseen. Carver tosiaan 6,7 pistettä per peli, se on sarjan ulkomaalaispelaajista ihan sieltä huonoimmasta päästä. Vastaan jo Korihasta jo potkut saanut Sheriff Drammen, Caleb Warner sekä Seagalsin sentri Adam McCoy ovat tehneet vähemmän pisteitä per peli kuin tuo Carverin 6,7. Ian Riley ja tuota samaa osastoa 6,8 pisteen keskiarvollaan. Riley, vaikea yritys, Carver, mutta hänet blokkaa James, mutta lahtilaiselle sieltä virhe vihelletään. Se on Nymanin toinen virhe. Isompia virhevaikeuksia ei kummallakaan joukkueella ole. Nymanilla 2 virhettä, Tuomalalla kotkalaiselta 2. Carver äsken molemmat tämän vaparit ohi. Nyt molemmat sisään. KTP johtaa 3. Corey Tripp, sarjan ahkerin kolmostulittaja. Tänään hän ei vielä yhtään 3 pisteen heittoa ole ottanut. Hyvä syöttö Peltoselta, ja nyt käy palloa lämäämässä alaspäin Johnny James. Toista päässä Granlund. Ja Lahden pallo. Corey Tripp. 4 pistettä, 3 syöttöä, 3 menetystä, 4 riistoa tänään. Sapuel taitaa saada tästä virheen. Evason Hirvonen, joka saa toinen virheensä. Corey Tripp vapariviivalle. Tripp ihan vakuuttavaa tilastoriviä tälle kaudelle. 18 pinnaa, 5 levypalloa, 5,5 syöttöä per peli. Mutta toisaalta sitten miinuspuolelle menee
selvästi se, että pallo jää liikaa Stripin käsiin plärättäväksi ja mikään ihan tuollainen peliä tekevä pointti. Ykköspakan takamies Strip ei tunnu olevan, kun Hirvonen tarjoilee hienon passin ja Aaron Carver käy tälläämässä 2 pistettä. KTP johtaa nyt 2 tasaisessa merkeissä. On tämä ottelu edennyt. James pallo Peltoselle. Nyman löytää tilaa, mutta komea on Jesper Granlundin poisto. Granlund pelaa todella hyvää peliä. Reilut 3,5 minuuttia jäljellä. Carver vie pallo pois. Riley, mutta sieltä tulee torjuntaan Jeloni James. Pallo jää kotkalaisille. Dunn. Hirvonen tulee viivalle, antaa palaa, ei osu. Riley levypallossa, mutta astuu viivalle. Ja Riley keräsi 11 levypalloa tuossa Karhu-basket-matsissa, teki 9 pistettä ja pelasi nyt ehkä tämän KTP-uransa toistaiseksi parhaan pelin perjantaina. Williams pallo Nymanille. Nyman kolmonen ei osu. Carver repii levypalloa, mutta sitten repii häneltä pois pallon. James ei kuitenkaan saa alta sisään. Dunn. Williamsin ensimmäinen virhe. Vaalilta tulossa Kuukkanen sekä Salivan sisään. KTP Kosta vaihtaa sisään Pöllän. Kampana on tänään toistaiseksi vain 4 minuuttia. Carver on päävastuun tuosta vitospaikasta hoitanut. Kauheastihan KTP ei samaan aikaan Carver ja Pöllää ole tällä kaudella peluttanut. Kummaltakaan ei tähän uskottavaa kaukoheittoa uhkaa löydy ja se tietysti tuota kuviota hankaloittaa. DeMarco Dunn vapaittoviivalla. Dunnilla tänään 6 pinnaa. Dunn suurimmillaan 15 pistettä tällä kaudella tuli tuossa avauspelissä Katajaa vastaan. Williams, DeMarco Dunn hänen puolustajanaan. Williams eturautaan. Granlund. Kolmetoista sekuntia ja KTP:lle hyökkäysaikaa. Valita Tripp kentälle, Kilpinen penkille. Sapuel. Pallo Dunnille. Dunn vetää heti liipasimesta ja vetää kolmosen sisään. Kolmas onnistunut kolmonen KTP:lle tässä ottelussa. Nyt siellä on Williams kentän pinnassa. Tuleeko sieltä nyt sitten Dunn Williamsin jalan päälle? No ei siltäkään näytä. Etsiä Williams tosiaan vähän keräilemään. Siihen KTP nousi nyt 6 pisteen johtoon, eli kotkalaisjohto nyt suurimmillaan, mitä tässä pelissä on nähty. Lahti puolestaan johti suurimmillaan 7 pisteellä.
vienyt levypallot 21-16 ja on tänäänkin ollut hyvä hyökkäys levypalloissa. 7 hyökkäyslevyriä KTP:lle. Lahti ottanut hyökkäyspäässä vain 3 irtopalloa talteen. KTP:n pelitilanne heitot sisään 43%, Lahti 46% ja kummallakaan ei mikään ihan liekkitason päivä ole. Kolmas viivan takaa ollut KTP 30 sisään, Lahti 3-11. Tulee Nyman vauhdilla, vastassa Pöllä. Levypallo tulee Granlundille. Sapuel heittänyt tänään 8 kertaa, osaan 2. Tarjollut myös 4 korin ottanut syöttöä toki. Trippe Sapuelin puolustajana. Pöllä vastaan Sullivan. Pari sekuntia hyökkäysaikaa. Granlund summerisoidessa ohi. Ja nyt pitää Lahti KTP irti hyökkäyslevyristä. Williams Dania vastaan. Ei uppoa ja levypallon hakee Dan. Dan ohi Williamsista. Levypallo KTP:lle ja se on Bjorn Riley, joka pallon toimittaa sisään. 33-41, reilu minuutti jäljellä ensimmäistä puoliskoa. Ja siitä Nymanille 3. virhe. Hyvin on sillä Granlund itsensä asemoinut. Nyman näyttää suoraan päin rintakehää ja tosiaan 3. virhe. Vili Nymanin tilille. Kyllä Sapuelille. Sapuel ei saa ujutettua palloa sisään, siitä Sullivanin ohi. Williams lähtee haastoon ja hankkii siitä virheen Bjorn Rileylle. Rileyn ensimmäinen virhe. Ja Riley, vajat 7 pistettä, 6 levypalloa per peli tällä kaudella. On selvästi 2 kautta Utah Techissä. On perin Kaliforniasta kotoisin ja kerkesi pelaamaan 3 kautta yliopistokorista Havajillakin. Ja nyt sitten taas merellisissä maisemissa Suomen Havajilla eli Kotkassa. Alta James Nymanin tilalle. Ja vapariviivalle Lou Williams. Lahti Basketballin paras korintekijä tällä kaudella. Tänään hänellä kasassa 5 pistettä ja se saldo ei tällä kartu. Toinen sisään. 7 pistettä eroa. Colin Sapuel. Dan palottaa pallon Sapuelille. Pöllä asettamaan screeniä, mutta Sullivan tökkää pallo pois Granlundin käsistä. KTP:llä alkaa olla jo kiire pistää heittoa ilmaan. Granlund loppuun asti, mutta ei saa palloa sisään, mutta kori hyväksytään, eli sellaisen verran nyt ilmeisesti levyyn lyö, oliko nyt Williams, että kori hyväksytään, mutta tässä vaiheessa ei vielä näyttänyt siltä, että KTP tästä kovin helpolla 2 pistettä ottaa, kun pallo oli lahtaiskorin alla ja oman korin alla ja hyökkäysaikaa oli se 5 sekuntia. 9 pistettä KTP johto. Chip. Ei ole vielä 3 heittänyt. Nyt heittää ja se myös pistää sisään. 3,3 sekuntia jää KTP:lle aikaa. Kun Lahti tulee 6 pisteen päähän. Corey Chip siis heittänyt eniten 3 pisteen heittoja korisliigassa tai pistänyt palloa ilmaan eniten kolmoskaaren takaa. Osuma tarkkuus on sitten ollut aika heikko, mutta se ei tosiaan ole paljon menoa haitannut.
Siis yli 9 kolmosyritystä per peli, vaikka osumatarkkuus on selvästi alle 30%. Ja viime peleissä itse asiassa ollut vielä heikompikin, mutta nyt tärkeä paikka on hänelle ensimmäinen onnistuminen kolmosviivan takaa. Ja ensimmäisellä yritykselläkin se tuo Lahden 6 pisteen päähän ja KTP:llä siis 3,3 sekuntia nyt aikaa vielä kenties johtoaan kasvattaa. Gross sekä Nyman. Hirvonen 6 korin ottanutta syöttöä on tullut ensimmäisen 20 minuutin aikana. Sapuel takaisin Hirvoselle, 10 sekuntia vielä hyökkäysaikaa. Nyt pääsee Tuomala heittopaikkaan ja naulaa heti pussiin tämän kolmosensa. Tuomala tosiaan 7 kolmosta sisään perjantaina tuossa Karhubasketottelussa kotihallissa. Tripp kompuroi. Pistää pallosta suoraan Carverin käsiin. Sapuel Saarijärveä vastaan ja Aussi Takuri pääsee vapaaheittoviivalle. Saarijärven toinen virhe. Nopeasti reagoidaan. Lahden aika lisä. Sieltä ei Palokia selvästikään ole tyytyväinen siihen, millä mallilla tämä lähti liikenteeseen tämä ottelun toinen puolisko. Reilu puoli minuuttia ennätti kolmas neljännes vanheta. Niin kuin Lahti käy jo aika liitellä miettimässä asioita uusiksi. Lahtelaiselta siis Vili Nyman 3 virheessä, Saarijärvellä nyt 2 virhettä, kellä muulla ei yhtä virhettä enempää, KTP:ltä Hirvonen ja Tuomala 2 virheessä. Vapaaehtoviivalle Coen Sapuel, 26-vuotias australialais takamies. Ja Sapuelin kohdalla kyllä todeta, että kotkalainen koripallo sai kyllä lähestulkoon 2-1 hinnalla, kun Sapuel Kotkaan tuli. Hänen tyttöystävänsä Elin Gustafsson on nimittäin Ruotsin maajoukkuepelaaja, joka on pelannut naisten Euroliigaakin. Ja pariskunnan elettyä tässä nyt viimeiset pari vuotta etäsuhteessa eri puolilla Eurooppaa pelatessaan, niin Elin Gustafsson halusi sitten tulla Sapuelin ohella Kotkaan, ja naisten korisliigaa pelaava Pelikarhut sai Euroliiga-kokemustakin omaava maajoukkuepelaajan kuulemma aika reippaasti halvemmalla kuin mitä tuon tason pelaajien listahinnat olisivat, jos olisi muuten tuon tason pelaajaa ollut hankkimassa. Pari sekuntia hyökkäysaikaa pallo Trippin käsissä ja sinne se myöskin jää Summerin soittoon saakka, ja tämä nyt on tietysti sitten Lahdella ollut vähän se valitettava hyökkäyspelin kuva tällä kaudella. Pallo jää liian pitkäksi aikaa Trippin käsiin ja siitä sitten välillä hyvää seuraa ja välillä ei. Sapuel. 5-0 mennyt tämä neljänneksen alku KTP:lle. 3 sekuntia hyökkäysaikaa. Hirvonen kolmannen ohi. Nyman, sarjan paras kotimainen levypallopelaaja, ottaa pallon ja menee loppuun asti. Ei saa kuitenkaan palloa sisään. Hirvonen Carverille. Puukkanen lyö pallon yli päädystä. Hirvonen tulee ohi Williamsin. Sapuel siirtää vielä Granlundille. Tämä kolmonen ohi. Williams levypallo ja nopean hyökkäyksen Saarijärvi mukana. Nyman ja Nyman alta. Lahtelaisten ensimmäiset pisteet tähän toiselle puoliskolle.
Zapwell vapaana, mutta ohi. Zapwell ei ole ehkä ihan odotettu tapaan kolmosissa on osunut. Ei tänään eikä tällä kaudella kaiken kaikkiaankaan 3% alle 30. Granlund heittää ohi, mutta jälleen hyökkäyslevypallo KTP:lle. Tuomala pallo sisään. Joona Tuomala 9 pistettä. Williams tehnyt tänään vain 6 pinnaa, niin selvästi takana omasta normitahdistaan yli 20 pinnan mies per peli hän on ollut. Saarijärvi kolmonen ohi. Ja Kuukkanen taistelee irtopallosta siihen malliin, että pallo jää Lahti Basketballin haltuun. Laarta sisään James ja Sullivan. Kuukkanen. Kolmonen ohi. 2-4. Kuukkasella tänään sisään. Hirvonen pallo Zapwellille. 8 sekuntia hyökkäysaikaa. Carver huomaa olevansa täysin vapaana, vetää pallon laakana sisään. Carver 10 pistettä tänään, hänen kauden parhaansa on 14 pinnaa Katajaa vastaan kuin James. Ja 2 pistettä. Carverin toinen virhe. Välähdyksittäin James on kyllä pystynyt tätä urheilullisuuttaan näyttämään, mutta epätasaisesti mies on esiintynyt, eli välillä sitten täysin näkymättömissä haahuilua Jamesin pelaaminen on, ja mukaan Lahden valmennusjohtokin on mieltä vähän sitä aktiivisempaa vastuunottoa ja terveellä tavalla itsekyyttä ratkaisujen ottoa peräänkuuluttanut. Hirvonen. Tuomala jälleen samasta paikasta, tällä kertaa ohi, ja siellä taitaa Kuukkanen saada vähän näppiäkin väliin. Ja Kuukkanen toisessa päässä 2 pistettä. Ja nyt KTP:n aikalisä 43-52. Topias Kuukkasella 8 pistettä. Tämä kolmannen neljänneksen alku KTP:n nimiin. He ovat pystyneet tuota taukojohtoa vähän kasvattamaan. KTP siis 9 pisteen johdossa. KTP pelaa seuraavan kerran jo yli huomenna, ja silloinkin edessä vierasreissu tällä kertaa Lapualle. Lahti puolestaan pelaa lauantaina Kouvolassa Kouvojen vieraana. Ja Topias Kuukkanen kävi parissakin leikkauksessa viime kauden jälkeen. Pääsi liittymään joukkuetreeneihin vasta siinä ihan kauden kynnyksellä. Zapwell. Sitten Tuomala. Tuomalan kolmonen on lyhyt, levypallon ottaa Tuomalan junnuaikainen joukkuekaveri Willy Nyman. Tripp Granlundia vastaan, ja nyt hyvä viimeistely. Tripp aika vähillä heitoilla tänään. Niissä 100%, eli 4-4. Nyt Hirvonen sählää palautukseksi. Ei vaan, se on Kuukkasen virhe. Kuukkasen toinen virhe.
Kuukkanen penkille, kuten myöskin Tripp. Sisään Kilpinen ja Williams. Saarijärvi tulee Nymanin tilalle. Sapuel. 6 pistettä, mutta pelitunnan heitot vain 20 sisään. Hirvonen. Carver on taistellut itselleen tilaa korin alla, mutta tämä tilanne päättyy pallon menetykseen. Kilpinen ja Saarijärven näpeistä pallo ulos kentältä. Siinä on kättäkin välissä matkan varrella. Ja se tietysti siinä sitten Saarijärviä hämää tai haittaa. KTP johto 7. Hirvonen 7 koriin johtanutta syöttöä tänään. Tuomalla puolustajana James. Carver. Ja Granlund pelaa hyvää peliä. Tehnyt nyt 13 pinnaa. James. Hyvin puolustaa Granlund tilanteen ja James Akretta toivoinen linkaisu. Hirvonen ei osu. Vaikea on molemmilla ollut kyllä. Etenkin tässä tauon jälkeen kolmosviivan takaa. Sullivan. Ja Sullivan upottaa heiton kaukaa. Antti Sullivan tosiaan tuon kokoiseksi kaveriksi saattaa olla vähän pehmeä tuossa korin lähellä, niin ihan pehmeä tatsi tuossa heitossa mieheltä löytyy. Carver puolustajana vähän köykäisempi Williams, mutta hyvin tulee Saarijärvi apuun. Se avaa toki tämän heiton ja se uppoaa. Jesper Granlund. 16 pinnaa kauden parhaansa hänellä jo kasassa. Sullivan vastaan Carver. Ja Sullivan alta sisään. Tuomarista nyt neuvottelee, mikä tässä on tilanne. KTP:ltä Tuomala penkille. Pistettä KTP johto. Sapuel alta ohi. Levypallon Saarijärvi. Sullivan haastava syöttö Williamsille, joka jatkaa Jamesille. James kolmonen ohi. Melkoinen sarjakivitys on menossa. Kolmoskaaren takaa molemmissa päissä kenttää. Granlund. Pilli soi. James tästä ennättää rikkoa ja se tarkoittaa Granlundille 3 vaparia. Jamesin ensimmäinen virhe. ...25-vuotias Sykin kasvatti Jesper Granlund vapaaehtoviivalla. Tehnyt nyt jo 17 pinnaa. KTP johto 10 pinnaa. Sullivan
Saarijärvi alta ohi. Ja KTP:n pallo. KTP:ltä Hannes Pöllä sisään. Pöllä siis pelannut tänään varsin vähän, kun toki Carverilla on kulkenut ja ehkä tuo matchup puoli sitten Carverille sopii Pöllää paremmin. Pöllä tosiaan vain 7 peliminuuttia tähän mennessä. Lahtros kasvatti Pöllä siis ensimmäistä kertaa nyt vierasjoukkueen paidassa täällä Luhta-areenassa. Salivanin virhe Pöllään. Riley pahasti vinoon ja Lahtelas käsistä pallo yli päätyrajan. Dunn kilpistä vastaan ja käyttää tämän koko ylivoiman hyödykseen. Peltonen, KTP nousi nyt 12 pisteen johtoon. Peltonen, mutta ei mitään jakoa Pöllää vastaan. Ja toisessa päässä pallo kuppiin. Tämä on tietty sitä, mitä Bill O'Reillylta on Kotkassa kaivattukin. Mutta harvakseltaan vastaavalaisia suorituksia on O'Reillylta nähty. Se oli hänelle tänään toinen kori, tuo äskeinen, ja vapari jää pahasti vajaaksi. Riley kuitenkin vie pallon ja nostaa sen sisään. Kyllä tässä Lahti taas ampumassa itseään näillä nukahduksilla. Okei, sarja tulella jalkoihinsa ja nyt Peltonen toisessa päädyssä Saarijärven passista. Pöllä vastassa Peltonen. Kaksikko, joka väänsi muun muassa tuossa kevään playereissa vastakkain ja sitten naulaa kolmosen sisään Dunn, joka tehnyt tänään 14 pistettä. Peltonen ei pysty vastaamaan. Tripp tuikkaa pallon viereen. Peltonen osunut kerran kolmosviivan takaa tänään, mutta siitä ei jatkoa tule. Pöllä käy työhön Peltosta vastaan, mutta heittää ohi. Williams vastaan Dunn. Dunnin ensimmäinen virhe. KTP tehnyt 25 pistettä tähän 9 minuuttiin, kolmannella neljänneksellä Lahti 14. Peltonen Trippille. Trippin kolmonen jää vajaaksi. Viimeinen minuutti menossa jo kolmannesta neljänneksestä. KTP 17 pisteen johdossa. Mutta sitten tuolla sähläyksellä pallo ilmaiseksi Lahdelle. Williams. Mutta Pöllä tulee ja lakaisee pallon KTP:lle.
211-senttinen lahtelais kasvatti Hannes Pöllä Aasialla puolustuspäässä. Sarjan kovimpia heiton torjujia tällä kaudella. Nyt Peltoselle tuosta virhe. Tuomalla KTP:ltä sisään ja vapaaehtoviivalle Hannes Pöllä, kun lahtelaisella joukkuevirhe täynnä. KTP:llä vain 2 joukkuevirhettä. Pöllä edelliset pari kautta Joensuun Katajassa. Menetti aikanaan Namika Lahden paidassakin nuorena pelaamaan parin ottelun verran korisliigaa reilut 10 vuotta sitten. Sitten lähti HBAhan Yhdysvaltoihin. Loukkaantumisenkin matkalle on mahtunut ihan vakavamman puoleisiakin sellaisia. Viime kaudella kuitenkin ihan hyvä kausi Joensuussa ja täksi kaudesta sitten vaihto Kotkaan. James ja jälleen torjuu Pöllä, mutta tällä kertaa virheen arvoisesti. Vapariviivalla Jelani James, jonka velipoika Zion on startannut NBA-uransa ihan vahvasti, reilut 8 pistettä per peli Charlotte Hornetsin paidassa ja saa ihan komeasti vastuuta, etenkin ottaen huomioon, että on kakkoskierroksen varaus Charlotteen. Molemmat veljekset siis omat ammattilaisuuransa tänä syksynä käynnistivät. Jelani täällä ja Zion sitten paria pykälää kirkkaammissa valoissa. 19 pistettä nyt Kotkaisjohto. Hirvonen syöttö, joka on päätyä lahtelaiskäsiin. Hirvonen Pöllälle ja Pöllä kolmonen ohi. James ei ennätä viimeistä roiskaisua saamaan ilmaan. Väkevä 30 KTP:ltä. Kolmas neljännes meni 27-14 kotkalaisille. Levypalloissa KTP ollut vahva 39-27, kun tuossa vielä tilasto-ohjelma päivittää viimeisiä lukemia, eli 40-27 levarit KTP:lle, joka on kaivannut 12 hyökkäyspään levypalloa. Lahden kolmoset vain 4-19, eli 21%. KTP puolestaan viivan takaa 6-20, eli 30%, eli normitahtiinsa, heikkoon normitahtiinsa on KTP kolmosessa osunut. Corey Tripp. Viimeinen 10 käynnissä. Saarijärvi pallo Williamsille, joka on jäänyt selvästi alle oman tasonsa tänään. James päätyrojaa pitkin ohi Rileyn. Nyman hastuttaa Tuomalan ja pistää kolmosen pussiin. 54-70. Asettelemaan screeniä, hän saa pallon, antaa sen takaisin Hirvoselle. Hirvonen ja vastaa kolmosellaan. Hänelle toinen onnistuminen viivan takaa tänään. KTP johtaa jälleen 19. Saarijärvi ja vapaaksi ja paikkansa käyttää. Pari kolmosta nyt tuntuvat vähän sytyttäneen täällä jäätyneen lahtelaisyleisö, mutta välittömästi tulee kuittia toisessa päässä. Tuo 5-5 puolikentän puolustus Lahdella ollut murheenkryyni, ja niin kuin Kristian Palotie tuossa haastattelussa sanoi, niin se on se ongelma tänäänkin ollut, ja kyllä tämä
3 pisteen heitto kisaksi menee, eli kukaan ei kauheasti puolusta ja annetaan kaverin kokeilla. Taitaa nyt 5 peräkkäistä hyökkäystä, jotka ovat päättyneet 3. Saarijärvi protestoi tähän siitä 3. virhe, eli sekä Nyman että Saarijärvi nyt 3 virheessä. Ja se on 4. virhe Arttu Saarijärvelle. Tuomala ei saa pidettyä palloa kentällä. Siinä on hyvin Lahtelassa häiritään välissä matkan varrella. 16 pistettä KTP-johto. KTP voittanut siis 2 edellisestä 3 pelistä ja lahtelaisella olla 4 matsin mittainen tappioputki. Trippe pallo Saarijärvelle. Saarijärvi vastaan Pöllä ja ohi tullaan Saarijärvi. Kapteeni kantaa nyt vastuutaan. Saarijärvi pelaa vasta 3. peliä tällä kaudella. Ensimmäistä kertaa kotiyleisön edessä. Tuomala ei osu. Saarijärvi levypallo käynnistää hyökkäyksen Trippille. Williams astuu viivalle. (11:06). Tämä reilut 2 minuuttia kotijoukkueelle. Hirvonen. Tuomala palauttaa Danille. Danissa tiukasti kiinni. Williams, hyvä syöttö ja pallo lopulta päättyy sitten kuitenkin Jelani Jamesin käsiin. James vastaa Riley. Tämä virhe nyt vähän pelastaa Lahtea ja Jamesia. Tätä pallo on käsistä lähtemässä. No tietysti on lähtemässä Railin virheen arvoisen ronkkimisen takia toki. Tripp alta ja ujuttaa pallon sisään. Laadataan nyt hyvä startti tähän päätös 4. KTP johti suurimmillaan 19. Tuomala. Hirvoselle Carver tekemään screeni ja Hirvosen 3. on lyhyt. Pallo tulee kuitenkin Carverin käsiin. Hirvonen kokeilee uudestaan. No kyllä kokeilee. Ja tällä kertaa osuu. Tuomas Hirvonen. 2/3 tähän 4. alkuun. Hirvos on 9 pistettä, 9 syöttöä. (64-79). Lauleta Kuukkanen sisään. Carver asettelee sen screeniä. Lähtee sitten kohti koria. Hyvä syöttö. Hyvä ajatus ainakin Hirvoselta. Carver Hirvoselle ja välin näinkin päin. Carver tarjoilee. Hirvonen tekee korin ja Hirvosella nyt 8 pistettä tähän nyt muutamaan minuuttiin. Ja nyt ottaa Lahti aika lisän, kun KTP saa taas vähän otetta. Ja johtaa 17 pisteellä.
Granlund 18 pisteellään. Ottelun paras korintekijä. Dunnilla 14, Carverilla 10. Hirvosella 11. KTP:ltä sisään. Hirvonen, Riley, Tuomala, Dunn ja Carver. Laidalta Tripp, James, Williams, Sullivan sekä Kuukkanen. Sullivan pallo Williamsille. Kuukkanen, Sullivan, Carveria vastaan. Lyhyeksi jää levypallossa Tuomala. Pallo Rileylle. Hirvonen tulee toiselle puolelle kenttää. Tuomala, mutta hänen syöttönsä haistelee hyvin Corey Tripp. Ja Hirvonen pysäyttää hyökkäyksen virheellään. Hänen kolmas, eli Hirvonen ensimmäisenä KTP-pelaajana 3 virheeseen. Lahdelta Saarijärvellä 4, Nymanilla 3. Corey Tripp. Ulos Jamesille. James jää vapaaksi, mutta ei osu yhtikäs mihinkään. Kuukkanen ei ennätä pelastamaan palloa kentälle. Viisi 32. Päätös 4. jäljellä. Dunn. Pallo Rileylle. Hirvonen vapaana, mutta ohi. Siellä ei Rileykaan pallon yltä. Toisessa päässä menee James. Alta sisään, vapari päälle. Tuomala virhe. Tuomala nyt Hirvosen seuraksi 3 virheeseen. Vapariviivalle Jelani James. Hän tänään 8 pistettä. James vaihtoon Nyman sisään. Hirvonen pallo Dunnille. Tuomala, Carver vastaan Saarijärvi. Carver on vahva jässikkä ja punnertaakin alta pallo sisään väännettyään itsensä tekopaikoille. Carverilla tänään 12 pistettä. 8 levypalloa. Tripp lähtee hakemaan aika kunnianhimoisella projektilla donkkia. Hankkii siitä itselleen 2 vapaaheittoa. Siitä Tuomalan KTP 3 pyssyn 4. virhe. Tuomala tänään osuntaustaan kerran 6-3 yrityksestään. Tehnyt 9 pinnaa. Vapaehtoviivalle Corey Tripp, joka on ollut tässä puuhassa sarjan parhaita. 89% vaparit sisään ennen tätä ottelua. Hän kaventanut eron 15 pisteeseen. Kaikkia Lahden tekeminen on kyllä ollut aika tuskaisen oloista niillä hyvilläkin hetkillä tänään, eli kyllä olematta mikään kehon kielen dosentti, niin voisi arvioida, että tuo 4 ottelun mittainen tappioputki kyllä saattaa vähän niskassa painaa. Carver heittää ohi, mutta sieltä tulee
Tuomas Hirvonen 181 senttiä hakemaan hyökkäyslevypalloa lahtelaspelaajien keskeltä. Se on 14 hyökkäyslevari KTP:lle tänään. Hirvonen lyhyeksi jää. Hirvonen ei voi uskoa, ettei virhettä tule, mutta ei sitä tule. Ero 14, reilut 4 minuuttia jäljellä. Tripp 14 pistettä tänään. 5 syöttöä, 4 menetystä. Tripp vastaan Hirvonen, sitten Saarijärvi. Saarijärvi kohti koria, mutta Carver lämää häneltä pallo käsistä. Tuonne päätyy katsomoon ja Vaarille jää 7 sekuntia hyökkäysaikaa jäljelle. Williams laukoo samat ja pallon saattuansa hyökkäyslevypallon se hukatakin. Williams alta ohi, mutta vaparit tulossa. Säpolin toinen virhe. Vapaehtoviivalle Lou Williams. Joten tänään ainoastaan 6 pistettä. Heittänytkin vain 5 kertaa. 5 pelitilan heitosta 2 koriin. Williams siis Korisliigan 4. paras korintekijä ennen tätä kierrosta reilu 21 pisteen keskiarvollaan, mutta tänään Williamsilla kyllä ollut hyvinkin nihkeän heikko ilta. Ero 13. 3.42 jäljellä. Samuel. Pallo Hirvoselle, takaisin Samuelin käsiin. Samuel, hyökkäjän virhe. No kyllä tässä nyt vähän mitataan, miten kotkalainen kasetti kestää. Mutta ottelun lopulla menetettyjä johtoja. Tässä nyt KTP lähihistoriastakin löytyy ja nyt sitten vähän mitataan sitä, miten löytyy johtajuutta, miten pää kestää. Toki johto nyt vielä ainakin nyt puoliturvallinen 12 pistettä, mutta aikaakin kuitenkin 3.27 jäljellä. Siinä Christian Palotie, hänen ja Salon Sultanin, Saku Mäkysen Korisliiga spekulointeja ja analyysejä. On kuunnella Suplasta keskelle keksityä podcastista. Uusi jakso siellä aina maanantaisin. .3.20 kellossa. Tripp pallon kanssa. Tripp kulmaan. Siellä Williams. Williams vetää 3 pitkäksi ja Tripp sieltä onnistuu sohimaan pallon omilleen. James Carveria vastaan. Tripp. Ja Tripp naulaa 3 pistettä pohjaan ja ero alle 10. 7-0 rykäisy Lahti Basketballilta ja ero alle 10. Huomattavasti säästeliämmin Tripp on tuota kolmosheittokättään tänään käyttänyt kuin mihin on totuttu. Mutta silloin kun on heittänyt, niin on kyllä osunut 2-3 sisään ja
Tilanne nyt 74-83. Vaaranta kentälle. James, Saarijärvi, Williams, Tripp sekä Nyman. KTP:ltä Hirvonen, Carver, Granlund, Sapuel sekä Riley. Carver. Pallo Hirvoselle. Sapuel, puolustajan Williams. Hyökkäysaika kello käy 10 sekuntiin. Hirvonen Granlundille pallo vielä jatkaa matkaansa ja Granlund vetää kolmosen pohjaan. Williams toissa päädyssä. Kohta enää 2,5 minuuttia jäljellä. KTP johto taas päältä kympissä. Nyman. Kolmonen ohi. Tripp tulee hyökkäyslevyyn ja hoitaa sen sisään. 10 pistettä eroa. Sapuel tulee ohi Williamsista. Hirvonen. James tökkää häntä pallon pois. Ei virhettä. Saarijärvi. Pallo Trippille. Tripp kaukaa. Ja ohi. Muuttalahden pallo. Riley ei saa riittävää otetta pelivälineeseen. Tripp Williamsille, joka heittää heti ja heittää sisään. Ero 8. 2 minuuttia jäljellä. Tripp. Vahlavasta yksi joukkueen virhe, eli niitä toki on tässä käytettävissä. Ja se on Trippille vasta toinen henkilökohtainen virhe. Hirvonen pallo Carverille. Sapuel. Nyman tulee riistoon. Mutta Sapuel ottaa kuitenkin pallo tuon Nymanin kiskaisun jälkeen. Sitten vielä katsotaan, että mitä hyökkäysaikakelloon laitetaan. Koska tässä tilanteessa 5 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä, mutta tulkitaanko tuo, että pallo oli Lahdella nyt jotenkin kontrolloidusti hallussa vai ei? Reilu 1,5 minuuttia peliä jäljellä, niin tämä on aika iso asia, että miten tässä käy, ja näyttää siltä, että Mikkola menee tilannetta vielä videolta katsastamaan. Yksi 33 jäljellä. Eroa 8 pistettä ja KTP:n pallo se on. Mutta tosiaan tuo hyökkäysaika on se, mikä tässä nyt käsittääkseni on, mitä videolta tarkastetaan. KTP pelasi seuraavan kerran jo ylihuomenna maapuolella Kobrien vieraana. Mahtoisesti tie vie Kouvolaan lauantaina Kouvojen vieraaksi.
seuraavan kerran Lahti pelaa ensi viikon lauantaina Korihaita vastaan ja KTP:llä puolestaan sitten ensi viikon perjantaina Kymenlaakson derby edessä Karhuvuoressa maastassa Kouvot. Kaiken kaikkiaan tässä nyt on aika vieraspainotteinen pätkä KTP:llä alkamassa, eli mukaan lukien tämä matsi. KTP pelaa 4 peliä 5 vieraskentällä. Eli kyllä siellä kello käytetään pariin sekuntiin, 1 sekuntiin, eli pallon hallinta ei tilanteessa vaihtunut, pallo ei Nymanin hallussa ollut ja näin ollen KTP:llä nyt sekunti aikaa. Ja tämä oli kyllä tämän ottelun lopun kannalta valtavan iso tuomio Lahden kannalta verrattuna, että KTP oli tuossa täyden hyökkäysajan saanut. Riley pallo ilmaan ja sekin myöhässä. Ero 8. 1.31 kellossa. KTP kasvatti Nyman laittamaan palloa peliin. James vastassa Riley. James tulee puolittain ohi ja tulee alle. Viimeistelee 2 pistettä. Heikosti pelaa Riley tuon tilanteen. Ja Lahti nyt 2 korin päässä. Kolme pätkä tässä nyt Lahdella menossa. Sapuel. Hirvonen. Ohi. Levypallo Nyman. Nyman nasta lautaan ja kohti toista päättyä. Granlundin ensimmäinen virhe. KTP johtis 83-67. Nyt tilanne KTP:lle 86-80. Nyman heittämään vapareita. On vain reilu puolet vapareista tällä kaudella sisään, mutta nyt tärkeät 2 vaparia, kun alle minuutti enää jäljellä. Ensimmäinen sisään. Toinenkin koriin. 82-86. Hirvonen. Ripe saa nykästyä pallo pois ja 8 sekuntia siinä täyttyy. Melkoista sulamista tässä KTP on taas suorittamassa. Nyt katsotaan tosiaan, miten se etelä-kymenlaaksolainen vati kestää, kun Lahti on oikeastaan ensimmäistä kertaa tuntuu saaneen tässä nyt kunnolla henkeä päälle. Williams. Trippe. Mutta Trippe puolustaa jälleen. Loppuhetkellä pallon menetys. Niitä tuli Kauhajoella, niitä tuli Lapualla ja nyt karmaisevaa paikkaa Lahden kannalta. Trippin hukattu pallo ottelun viimeisellä minuutilla. Ja toki sitä myöskin hatunnosto Hirvosen suuntaan, joka on vikkelinen käsineen siinä hereillä. (15:3) tässä nyt viime minuutit menneet kotijoukkueelle, mutta KTP vielä 4 pisteen johdossa. Granlund tänään 21 pistettä, pallo Hirvosen käsiin. Tänään puoli minuuttia jäljellä, Kuukkanen puolustaa. Hirvonen lähtee ajoon ja Kuukkasen joukkuevirheet eivät ole täynnä.
Carver pallo Hirvoselle. Tietysti oikeamies palloa pitemään, pallo varma. Hyvä vapaa heittäjä. Nyman ottaa sen 5. joukkuevirheen. 4. henkilökohtaisen virheensä. Vapaattoviivalle 29-vuotias liigakonkari Hirvonen. Ensimmäinen ohi. Hirvonen ennen tätä 10-12 vapaaheitosta sisään tällä kaudella. Toinen kolisee sisään, ero 5. 18,1 sekuntia jäljellä. Jos tuo ottelun 3. neljännes oli vahvasti KTP:n vihreä, niin tämä päätösneljännes on ollut sitten Lahden mustavalkoinen. 31-17 mennyt tämä päätöskymppi kotijoukkueelle, mutta toki sitten siellä oli kyllä kaivettu jo melkoinen kuoppa, mistä nousta. KTP johti suurimmillaan 19 pisteellä. KTP:lla toki hyvä pallollinen pelin johtaja Tuomas Hirvosessa, mutta kyllä tässä tänäänkin on vähän näkynyt se, että sellainen alfamallin skoraaja pelaaja ryhmästä puuttuu, joka ne tärkeät kupit kovassa paikassa tekisi. Aika nyt sitten, tai lähipäivät varmasti näyttävät ja lähiviikot sen, että onko Katajasta potkut saanut Jaden Taylor Kotkaan tulossa ja onko hänestä tuo rooli ottamaan. Viisi pistettä kotkalaisjohto. KTP tällä hetkellä vielä kiinni kauden ensimmäisessä vierasvoitossaan. Nyman. Puolustajana junnuaikainen joukkuekaveri Tuomala. Kuukkanen. Ei osu. James. Vai kuka saa levypallon? Se menee KTP-käsistä ulos, kyllä. Lahden pallo. Aikaa 11,2 sekuntia, mutta 2 korin pelihän tämä edelleenkin on. 5 pinnaa eroa. Nyman. Carver tulee hyvin puolustamaan. Nyman. Carver torjuu ja taitaa ratkaista siitä voiton KTP:lle. Carver pelannut tänään hyvän pelin. Väkevää puolustuspelaamista. Tehnyt sivussa 12 pinnaa. On ottanut 8 levypalloa, josta 5 hyökkäyspäädyssä. Ja Granlund heittämään vapareita. Granlund tänään 21 pistettä. Taitaa tosiaan olla hänen Korisliigan pisteennätyksensä. Tähän ei nykypäivänä kauhean helpolla mistään selville saa. Lahtelaisyleisö alkaa valua jo kohti Luhta-areenan uloskäyntiä. KTP-johto kasvaa 7 pisteeseen. Chippe pistää vielä viimeisen 3 ilmaan. Se menee ohi. KTP ottaa kauden ensimmäisen vierasvoittonsa. Nousee saldoon 4 voittoa, 4 tappiota. Lahden tappioputki. Se puolestaan venyy 5 ottelun mittaiseksi. Ensi viikonloppuna edessä on reissu Kouvolaan, jossa vastassa on pirteästi viime peleissään esiintynyt Kouvot.